Eli täällä Amusan haastattelu Samuli Vauramo Tuntemattoman sotilaan lehdistönäytöksessä ja näyttelet elokuvassa Lammiota, niin kertoisitko tietämättömille, että millainen mies on kyseessä? No, sanotaan, että Lammio on, perinteisesti sanotaan, että Lammio on Suomen vihatuin mies. Että hän on nuori, tämän jatkosodan alkaessa, tarina alkaessa, niin hän on nuori luutnantti, joukkueenjohtaja, joka välittömästi ensimmäisen taistelun jälkeen nousee vanhan komppanienpäällikön kaatuessa, kapteeni Karnan kaatuessa, nousee uudeksi komppanienpäälliköksi. Ja hän ei ole joukkueenjohtaja aikanaan eikä sitten myöskään myöhemmin, niin ei tule välttämättä niin kovin hyvin toimeen näiden Koskelan puolijoukkojen miesten kanssa. Joo, no sitten Tuntemattomasta sotilaasta on julkaistu aiemmin kaksi kirjaa ja elokuvaversiota, niin millainen oli sun suhteessa tähän ilmiöön ennen leffaan päätymistä? Mä luin sotaromaanin, sain sen luettua sillä viikolla, kun mä itse astuin palvelukseen puolustusvoimissa, niin, ja sen jälkeen se on mun isän lempikirja. Ja me ollaan aina katsottu se, kun se on tullut itsenäisyyspäivänä telkkarista. Kyllä se on hyvin tuttu oli mulle, se lähdemateriaali siinä vaiheessa. Mua kiinnostaa se niin kuin historiallinen kulma siihen, että miksi Lammio oli tämmöinen, miksi hän käyttäytyi niin kuin käyttäytyi, miksi se muiden kokemus oli semmoinen kuin oli. Ja mä valitsin siihen sitten sen, että sukelsin syvälle siihen tavallaan historialliseen materiaaliin, mitä siitä on olemassa. Kaikki sen ajan sotilaskoulutus, palvelusohjesäännöt, upseerin äänenkäytön opas, tämmöiset lopuksi. Mulla oli erittäin hyvä neuvonantaja, tai kaksikin everstiluutnanttia, Marko Palokangas ja everstiluutnantti Juha Mälkki, jotka avustivat tässä, ja siitä oli suuri hyöty. Joo, no miten sä kuvailisit tätä sun hahmoa verrattuna näihin muihin versiointeihin, että kuinka paljon sä toit siihen tai pääsit tuomaan? Mä oon sanonut tälleen, että se mitä mä oon pitänyt näistä aikaisemmista versioista on kenties se tupakkaholkki. Että jos Lammiota on helppo vihata ennen tätä versiota, niin sanotaan, että mun pyrkimys oli tehdä siitä tunteesta katsojalle hieman ristiriitaisempaa ja näyttää sitä ihmistä siellä taustalla. Näyttää niitä syitä ja seurauksia, mitä tämmöisen vannoutuneen idealistin kenties jonkin tasoisesta törmäyksestä sodan raakaan realismiin tapahtuu ja seuraa. Joo. Sitten vähän jokerikysymys, että mikä hahmo elokuvassa on sun mielestä niin kuin lähimpänä sua itseäsi? Jaa. Oikeassa elämässä siis. Mä en ole miettinyt tuolla kannalta. Yritin keksiä kysymyksiä, että sä et kuullut. Mä yritän katsoa näitä jätkiä nyt tästä. Itse asiassa en ole kuullut. Joo. Sanotaan, kyllä mä näen niin kuin mä näen piirteitä, luonteen piirteitä eri tyypeistä, mutta ei tule ketään semmoista, joka olisi lähinnä, joka olisi kokonaisin. Myös johtuu siitä, että mä en ole ikinä joutunut semmoiseen tilanteeseen, jossa ne ei joutuvat toimimaan. Se oli itse asiassa iso hetki, kun kutsuvuosinäytöksessä meillä oli erikseen veteraanien näytös. Ja siinä hetkessä, kun he tulivat, kävelivät ovista ulos, niin silloin tuli joku semmoinen syvempi tajuminen siitä, että niin tämä on totta, tämä ei ole pelkästään vain tarina. Ja toivottavasti me ollaan tehty kunniaa heidän kokemalleen ja elämälle. Joo, saitteko jotain palautetta veteraaneilta? No ei kukaan ainakaan niin kuin tuominnut, että kyllä sieltä aika tunteikkaita kertomuksia tuli sieltä. Joo. No, millaista sitten oli työskennellä Louhimiehen ohjauksessa? No, tämä on nyt toinen kerta, kun mä teen Akun kanssa pitkää elokuvaa. Akulla on hieno tapa antaa näyttelijälle todella paljon aikaa ja mahdollisuuksia löytää siitä roolihenkilöstä kaikki, mitä siitä löytyy. Aku kuvaa useita versioita samasta kohtauksesta, joskus ihan muutamasta repliikistä tai muutaman sanan niin kuin dialogin pätkistä sillä, että
sen siitä syystä, että hän pystyy sitten leikkauspöydässä rakentamaan sen lopullisen tarinan. Ja se, mikä tässä jotenkin kirjoitusti vielä enemmän, oli se, että miten tehdä se niin, että jokainen niistä erilaisista versioista on sen henkilöhahmon, eikä minun itse, että se tulee joka, niin suodattuu sen henkilöhahmon läpi. Ja tässä oli, tässäkin näkee, että kuinka paljon meitä on näyttelijöitä, niin Aku sanoi jo heti, kun ruvettiin kuvaamaan, ennen kuvausten alkuun sanoi, että jokainen ottaa sitten aika paljon vastuuta siitä, koska hänellä ei tule olemaan niin paljon aikaa pitää kädestä yksittäisiä näyttelijöitä, niin se vastuu, minkä hän jakaa näyttelijöille, on aika ihaltava. Joo, meillä on vissiin aika vähän lopussa, niin kiitos oikein paljon haastattelusta, kiitos. Ja onnea elokuvan pariin. Kiitos paljon.